Hei, minun nimeni on Sirkku ja toivotan sinut oikein tervetulleeksi opiskelemaan sähköistä liiketoimintaa. Tällä videolla opetan, miten pääset käyttämään YouTubea Google-tilisi tunnuksilla. Ennen kuin ryhdytään hommiin, ota esille Google-tilisi tunnukset ja mene osoitteeseen www.youtube.com. Noin, ja sitten kun olet saanut tämän YouTuben auki, klikkaa täältä oikeasta yläkulmasta löytyvää Sign In-nappulaa. Aukeavalle sivulle ilmestyy tällainen pieni lomake, ja tähän lomakkeelle syötämme nyt jo aikaisemmin luomamme Google-tilin tunnukset. Kohtaan username tulee sähköpostiosoite, jota käytimme Google-tilin tunnusta luodessamme. Ja kohtaan password tulee Google-tilin salasana. Ei siis sähköpostiosoitteen salasana, vaan nimenomaan Google-tilin salasana. Tämän jälkeen klikkaat tästä Sign In-nappulasta. Sisään kirjautumisen jälkeen aukeaa tämän näköinen ikkuna. Ja koska tätä meidän Google-tiliämme ei ole vielä yhdistetty YouTubeen, meidän täytyy nyt painaa tästä Make Me a New Account-nappulasta. Klikatkaa nyt siis siitä. Seuraavaksi aukeaa tällainen Get Started with Your Account-lomake. Täyttäkää tähän kohtaan email address sähköpostiosoitteenne ja kohtaan username teidän haluamanne YouTube-käyttäjänimi. Tämä käyttäjänimi saa olla maksimissaan 20 merkkiä pitkä, ja tämä käyttäjänimi tulee näkymään myöskin teidän YouTube-kanavanne osoitteessa, eli käyttäkää hetki aikaa tämän käyttäjänimen keksimiseen. Location saa olla Finland, ja kohtaan Date of Birth kirjoittakaa syntymäpäivänne. Valitkaa tästä sukupuoli, ja jättäkää ruksi tähän ylempään laatikkoon. Jos haluatte uutiskirjeitä YouTubelta, niin rastikaa myös tämä alempi laatikko. Lukaiskaa vielä nopeasti nämä YouTuben säännöt läpi, ehkä hieman perusteellisemmin kuin minä tässä tein, ja klikatkaa täältä ihan alhaalta I accept. Tämän vaiheen jälkeen pääsette kirjautumaan Google-tilinne tunnuksilla YouTubeen. Pistäkää vielä tänne kohtaan password salasananne, eli Google-tilin salasana, ja klikatkaa tästä Sign In. Näin. Nyt olette virallisesti kirjautuneet sisään YouTubeen omilla Google-tilinne tunnuksilla. Kiitos seurastasi ja onnea sähköisen liiketoiminnan opiskeluun!